Petra tässä moikka. Jos sä etsit monipuolista äänityöskentelijää, niin mä oon täällä ihan puhelinsoiton päässä. Otahan ja pirauta 045 1783 852. Mä odotan just sun soittoas. Moikka! Mä oon niin onnellinen, kun mä löysin kotirouvan verkkokaupasta just mun värisen, just mun kokoisen, ihanan uuden puseron. Jee! Jos säkin pyrit vähentämään lihankäyttöä sun arkiruuassa, niin mulla on sulle vinkki. Nimittäin mä löysin noin Valion Mifu-suikaleet, jotka on siis maitoproteiinisuikaleita, jossa on 100 grammassa 24 grammaa proteiinia. Ihan mahtava tuote ja herkullinen. Terveisiä saunasta. Elätkö säkin hei tällä hetkellä premenopaussivaiheita taikka ylipäätään arkea kuumien aaltojen ja jatkuvan hikoilun kanssa? Mä sain ihan mahtavan vinkin mun kaverilta, joka vinkkasi mulle Herpiinan, siis avainlipputuotteen, jossa on puolukansiemen öljyä, vegaaninen tuote ja todella pitää. Tässä luvataan 48 tuntia tehokasta suojaa ja todella voin kertoa, että pitää muuten paikkaansa. Niin vahva suositus.